Miten sä olet asennoitunut siihen, että sä oot kohta ex-missi? No mä menen työttömäksi. Tavallaan se ei ole mielestäni millään tavalla totta, koska mä tiedän, että tavallaan mun pitäisi olla hirveän katkera, koska mä oon vielä ex-missi ja sulla on omaa nimeä kantava televisio-ohjelma. No se on totta, en mä ihan työttömäksi rupeen, mutta mä ehkä annan tälle uudelle kruunukuningattarelle sit vähän tilaa. Mähän tiedän sä kuitenkaan paljon koolla. Miten sä oot pysynyt noin hyvässä missikunnossa? Sanot sä, että mä oon hyvässä kunnossa? Onhan sä vaikuttava ilmestys. Milloin se sun televisio-ohjelmani tulikaan? Eikä keskiviikko-iltasi voitte katsoa TV3:lta. Nikola myönnys aina yhden jälkeen. Seuraavaksi kerromme tämän kilpailun 3 parasta. He eivät vielä ole missään järjestyksessä, mutta näin kerromme, ketkä 3 ovat tämän kilpailun parhaita. Ja heistä yksi on MDQ 08. Saisiko vähän sellaista jännitystamutuksia ulkoa? Yksi heistä on ensi vuoden missi. Rakkaat ihmiset, minulla on tässä virallinen tuloslähetys, eli tulos, mikä tämä onkaan. Kerron ensimmäiseksi 3. sijoittuneen kilpailijan. Hän on Lola Vanilla! Täältä Missi Nääry ja Kiara Tietenkin. Loistava debyytti näihin kisoihin. Ja sitten meillä on enää nämä 2 jäljellä. Toinen heistä on Miss Drag Me 2008, toinen on Miss Drag Me 2008 ensimmäinen perintöprinsessa. Kerron ensin ensimmäisen perintöprinsessan, eli toisen sijan saavuttaneen, ja sen jälkeen tulevan missin. Hyvät naiset ja herrat, Miss Drag Me 2008 kilpailun ensimmäinen perintöprinsessa on Sheila! Kääntyä, missä on Missi Liika? Osku. Karla, otetaan, niin saat sun Liikan. Toivottavasti täällä on astma-ihmisiä tässä etuudessa. Voittaja saa myös Makeup Foreverin meikikonsultaatio lahjakortin plus myös tietenkin vieläkin enemmän Makeup Forever tuotteita, samoin kuin 2 ja 3. Ja pääpalkinto, suurempi kuin koskaan. Siis palkinto ei se luovuta. Palkinto tulee luovuttamaan Viltelmän puolesta Markku Valtanen ja palkinto on Iivo Matkala Sekasi. Ja Sekasissa on upeimmat isoimmat showit missään, ja missä myös näkee paljon erittäin tärkeää tehtyä drag-tuotantoa. Ja fanit voittavat tippuun. Tässä vaiheessa, rakas yleisö, muistakaa,
Ja nyt annetaan aplodit kaikille näille 8 loppukilpailijoille. Ja heti kun tämä onnitteluiden lauma päästään irti. Kiitos! Me päästään loppukilpailijat viettämään iltaa. Nähdään videoiden merkeissä. Ja nyt Karla. Nyt on se hetki, että sun pitäisi vetää sun biisiä. Rakkaat ihmiset, mistä repii 2008